Ulus päävalmentaja Jani Lämsä, äsken vielä Oasis soi ja tunnelma on vähän semmoinen ehkä tyhjä täällä Kastellissa, mutta mitä liikkuu päävalmentajan mielessä nyt, kun tänään tuli näinkin niukasti takki? No rajusti korpea tietenkin, että oliko kolmas maalitappio tälle kautta, niin pitkä matka siitä vielä voittoihin, että pistettei saamatta jättäminen harmittaa kyllä. No, tosiaan tämmöiset tiukat tappiot on ollut vähän toistuva teema toistaiseksi, niin mikä ne on ollut ne semmoiset pienet asiat pelin sisällä, mistä nämä tämmöiset maalinpelit on toistaiseksi jäänyt teillä kiinni? Siis kyllähän tänään ihan oikea joukkue voitti ton peli, että hyvin roikuttiin mukana ja päästiin lähelle ja saatiin saumat vielä tulla tasoihin, että ennen sitä kavennusmaalia jo ihan maukkaita käännönpaikkoja oli meillä siinä, mutta varmaan siinä on jonkinlainen rutiinitaso, että sitten pelin ratkaisuhetkillä niin kärkijengien rutiini on piirun verran kovempi, että verrattuna kauhean ensimmäiseen peliin kuitenkin, niin ei ole tavallaan itse vaan jääty odottamaan sitä, että vastustaja tekee maalit, että on kyllä niin kuin ryhdikkäästi vedetty peliin loppuun asti, mutta se on osa kasvua varmaan tämänkin. Tähän ryhdikkyyteen myös Lauri Tiiran kanssa ainakin yhdyttiin tuolla ylhäällä ja oltiin vahvasti sitä mieltä, että Olssi on pelannut huomattavasti paremmin kuin mitä ehkä kaksi sarjapistettä toistaiseksi antaisi ymmärtää, niin yhdytkö sä tähän? Te saatte viisastella siellä yläkerrassa, niin mennään me seuraavaan peliä kohti. Tehdään näin. Nähdään sitten ensi viikon sunnuntaina ja katsotaan mitä silloin keksitään. Kiitoksia Jani Tsemppiä seuraa. Kiitoksia.